Tervepä terve. Nyt te totteitu se Pokrovin lento. Tässä tultiin karttoa, että mistä pääsin sinne männään. Nyt on reitti selvä, sen kun vaan lähdetään tästä koneen vetäsemään pihalle ja lähdetään Taipaleelle. Pokrovin vankila kakkosen männään ensiksi. Ja sitten käy vaan vielä Pokrovin ykkösessä. Semmonen lentoreitti on nyt. Ja ilmeisesti käydään vielä se Pokrovin salaisella lentokentällä. Nyt tässä on kaikki valmistelu tehty ja nostaan lentoon. Ennen kuin lähdetään pohjoisen suuntaan, niin käydään tuolla Varpasjärvellä kahtomassa kylän reunamia, että mitä siellä näkyy. Näillä lennoilla on mukava aina miettiä kaikenlaisia asioita, niin nyt ajattelin vähän kertoa tuossa narsismista. Niin narsismi on semmoinen, että se riittävän pitkä, kun epätottuuksia kertoo, niin se rupeaa sitten jo itsekin uskomaan. Että tämähän on niin totta. On se niin ihmeellistä tämä narsismi, että omat epäuskottavat tarinat muuttuvat toteiksi. Sitten kaikki uskovat niitä. Ja niillä on hirveän hyvä taito esittää nämä epätodelliset asiat toteen. Ne pystyvät ihan manipuloimaan ihmisiä. Vaikka mitä ne pystyvät manipuloimaan, kun se on taito. Sitä ei ole rehellisellä ihmisellä semmoista taitoa, että pystyisi manipuloimaan epätotuuksia todeksi. Nyt alkoi matkamme pohjoiseen. Meillä on noin tunnin lentomatka tässä edessä ennen kuin saavutaan sinne. IK-6. Käymme siellä laskussa, jos onnistuu. En tiedä, minkälainen se kenttä on, mutta yritetään. Nyt tultiin tähän vieremään taajamaan ja tässä lennetään tuon Ponce ohi. Ja siitä jatkuu matkamme vaan edelleen eteenpäin. Tuossahan se Poncen tehas rupeaa pian näkymään. Siellä on suuret laitokset rakennettu ja hyviä metsäkoneita valmistetaan. Täällä on komeita peltomaisemia, kyläyhteisöjä. Näytän tämmöisiä lyhyviä pätkiä, ettei pitkästy katsomaan. Nyt näytän tässä seuraavaksi siis pikkusen järven tuolla erämaan keskellä. Sen takia, että kyllä ne vedet saastuu ilman maatalouttakin, että tässä ei ole maataloutta. Näkyy vissäkään, mutta silti on tämä järve mennyt rehevöitynä. Näitä tuulimyllyjä oli kyllä tässä tuulipuistosta, niin jos en laskenut, mutta luulisin, että lähemmäs 100. Tuommoisen potkuri, jos saisi lentokoneen nokille, niin kyllä varmaan vauhtia riittäisi. Nyt on melkein jo tunti lennetty ja kohteemme tuli eteemme. Siinä on tämä Pokrovin kakkosen ojennuslaitos. Tänne joutuvat kaikkein ojennuksen tarpeessa olevat. Tämä on sellainen laitos, että täällä kyllä tulee jokainen ojennettua, jos tänne joutuu. On niin monta osastoa tuolla, että aina kaikille löytyy kyllä sopiva ojennuskohde. Ympäristössä on erinomaiset ulkoilumahdollisuudet. Työnteko on täällä sallittua. Työntekomahdollisuuksia on vielä paljon ympäristössä. Raivauskelpoista tenniskenttää on vielä suuret määrät. Ja golfkenttiä on suunnitteilla tuonne takaa vasemmalla näkyvälle peltolohkolle. Sieltä vielä puuttuu se vesi allas. Muuten näyttäisi olevan valmista. Ja isoja golfpalloja on tuolla pellolla jo, että on tullut kyllä täällä pelattua. Onnistuin taas kerran tuomaan koneen ehjänä maahan. Tarkkana piti olla. Kiitoratan leveys noin 5 metriä. Pehmyttä hiekkaa päissä.
mutta lasku onnistui siitä huolimatta. Kentän päässä oli laskevia ilmavirtauksia, niin menetimme korkeutta muutaman metrin, mutta löysimme tehoja koneesta lisää, niin pääsimme kiitoratalle asti. Matkamme jatkuu eteenpäin. Kuten näette, kiitoratalla ei ole liikaa leveyttä, mutta tehot kun pannaan täysille, niin kyllä me sitä nopeasti nostaan ilmaan ja silloin rupeat tiellä olemaan leveyttä. Tässä nyt sivuutamme pian nämä tullessa nähdyt tuulivoimalat. Tuolla takana siintää se iso järvi. Ja tässä on tuommoinen teollisuuslaitoskin ohitettavana. Taitaisi olla joku vaunutehdas. Siellähän se seuraava kohteemme jo näkyy. Tämä on Pokrovi 1, luulisi olevan. Täällä ei ole golfkenttä mahdollisuutta pelata golfia eikä tenniskenttiä. Ei ainakaan näy noita golfpalloja eikä isoja tenniskenttiä ympäristössä olevan. Täällä täytyy saada aika muuten menemään televisiota katsomalla ja laskemalla, että montako päivää on jäljellä ja mitä tuli tehtyä. Kyllähän täällä löytyy ojennettavia täältä omalta kylältäkin ihan jo riittävästi. Että kyllä näissä laitoksissa, leirikeskuksissa on varmasti paljon asiakkaita tulee olemaan. Täällä on hyvin lokoset oltavat, ei täällä ajasta tule puutetta. Sitä kyllä riittää. No nyt saavuimme jo tänne Iisalmen lentokentälle. Teemme kentän kierremme ja tulemme sitten laskuun. Lentomme meni erinomaisesti. Kokonaislentoaika oli 2 tuntia 10 minuuttia. Polttoainetta riitti ihan reilusti. Jäi vielä tähteeksi. Ultralentämisessä on semmoinen sääntö, että pitää olla polttoainetta riittävästi. Meillä oli tällä kertaa riittävästi. Kiitoksia katselijoille. Oli mukava käydä lennolla kanssamme. Kiitos paljon. Hei!